Hommaa taas piisaa. Mut vitsi. Viimeksi kun olin täällä, ne oli ihan täys talvi. Ja nyt kevät on vaikka kuinka pitkällä. Tuntuu kyllä niin hyvältä. Ei voi kyllä sanoin kuvailla, kun eilen tänne saavuin, niin olin kyllä taas niin onnesta pakahtunut. On tää vaan semmonen paikka. Nyt on tarkoitus tosiaan olla täällä viikon verran ja puuhastella kaiken näköistä. Mutta kun hissukseen tekee, niin ei sitten turhia ressaa. Lampikin on sulannut ja nimesin sen sammakkolammeksi, koska siinä on ihan hurja määrä sammakoita. Kymmeniä ainakin omissa kevätkarkeloissaan. En ole ennen nähnyt, että niitä on ollut noin paljon. Niin, aikamoinen kurnutus kävi. Eikä nyt oikein voi mennä päiväuinnillekaan, niin saavat he rauhassa siinä olla. Et ehkä he on sit illemmalla siitä saanut hommansa valmiiksi. Sinitiainen oli ainakin aloittanut tuolla yhdessä pöntössä pesän rakennuspuuhat, kun näitä uusia pönttöjä ripusteltiin. Näissä, mitkä on tässä pihalla nuo kaksi, niin niissä en ole nähnyt nyt ainakaan vielä mitään liikehdintää. Niin, no oli tarkoitus vähän kertoa kun olin viikonlopun Jurmossa. Se on saari, aika iso saari tuolla Turunmaan saaristossa. Ja siellä vietin tosiaan lintuja tarkkaillen pari yötä. Minulla oli teltta siellä. Ja sinne oli laivayhteys Nauvosta. Ja se oli jo itsessään tosi kiehtova se laivamatka. Siinä näkyy paljon jo lintuja. Ja sitten siellä saarella tosiaan lisää. Et se on kyllä aikamoinen lintuparatiisi. Niin oli tosi teki hyvää kyllä sellainen irtiotto tähän loman alkuun, että kävi nyt jossain edes sitten, ettei ihan koko viikkoa möllötä täällä mökillä. Ja lintuhavaintoja sain 23 kappaletta uusia, että siitä on tosi innostunut nyt ollut kevään aikana, että pongailen lintuja ja tällä hetkellä minulla on jo koossa yli 90 lajia. Niin, on kyllä tosi kivasti kertynyt. Lintuharrastus alkoi pari vuotta sitten tosiaan sen eräopaskoulun yhteydessä, kun siellä piti tenttiä iso määrä lintuja. Ja silloin alkuun ajattelinkin, että ei siitä tule yhtään mitään, että se on ihan mahdoton tehtävä. Että hyvä, jos 10 lintua tunnistaa. Saatika sitten, mitä niitä oli, 140 ja puolet tosiaan äänistä. Niin. Mutta sitten kun sitä vaan alkoi opettelemaan, niin sitten huomasikin 1-2, että oli ihan hurahtanut koko lajiin. Niissä on jotain tosi kiehtovaa ja niitä seurata. Ja tänä aamuna aamukävelylläkin mietiskelin sitä, että
Et pari vuotta sitten vasta haaveilin, että vitsi kun osaisi tunnistaa näitä, ketä täällä ympärillä laulaa. Ja nyt huomaakin, että tunnistaa jo tosi monta. Mutta tänään on minulla tosiaan ollut tällainen haravointipäivä. Ja tuossa on vielä noita kasoja jäljellä. Niin ne sitten kerään pois, niin sitten on tää homma tehty. Sitten minä vähän mietin, että jos aloittaisi tuon kukkaketoprojektin maanmuokkauksella, että alan kääntämään tuota maata tosta, niin jos sitten seuraavalla kerralla kun on täällä, niin pääsis sitten kylvämään siemeniä. Mutta siitä tulee varmaan ihan kiva. Täytyy varmaan aida tässä jollain ja ehkä voisi siihen viereen jonkun pienen kasvimaan sitten kanssa laittaa. Kesällä täällä tulee oltua enemmän, niin saatiin sitten kasteltua niitä noissa. Mut joo. Kyllä minä niin nautin nyt olostani täällä. Oi vitsi. Tiedättekö? Sitä on niin kaivannut koko vuoden, että olisi jotain omaa. Ja tää on se oma. Niin täällä on vaan niin hyvä olla. Ja nyt on saanut niitä minun pieniä murheitakin taas ajettua eteenpäin. Niin kuin minun oli tarkoituskin, että siksi tänne tulin. Niin. Kyllä tämä tästä alkaa näyttämään tosi hyvältä. Mä mietiskelen, että vois lähteä illan suussa pienelle retkelle tuohon läheiselle kalliolle katselemaan vähän maisemia ja miltä siellä kevät näyttää. Ja ties vaikka tulisi pongattua vielä uusia lintuja. Tiedän, että bongaus on väärä termi, että jos siellä joku siitä heristää korvansa, mutta se on vaan niin helppo käyttää. En pruukaa itse ottaa niin vakavasti tällaisia asioita. Mutta en minä nyt taida enempää tässä höpötellä. Nyt on hyvin seesteinen ja hyvä fiilis. Nyt on ihana vaan nauttia koko viikko täällä olosta. Mutta me menen nyt jatkamaan tuon haravointihomman loppuun ja me nähdään taas pian. Kiitos kun katsoit tämän videon ja tosi ihanaa kevättä myös sinne.